Tervehdys. Suruviesti saavutti kansakunnan maanantaina, kun tuli tieto presidentti Martti Ahtisaaren poismenosta. Ja onhan tähän vähän vaikea tottua, kun tottumus on ollut se, että presidenttien hautajaisia järjestetään 30 vuoden välein, eikä 6 vuoden välein. Toki 50-luvulla kuolivat Ståhlberg, Mannerheim, Ryti ja Paasikivi, mutta sen jälkeen on ollut vähän rauhallisempi tahti. No nyt sitten ei tarvitse ainakaan arvuutella sitä, että kun Martin päivänä Ahtisaaren hautajaiset järjestetään, niin pidetäänkö valtiolliset hautajaiset? Kyllä, pidetään tietenkin. Ja ihan niin kuin Koivistolle vuonna 2017. Nyt tietysti sitten alkaa varmasti hautajaisten lisäksi myös patsaiden suunnittelu, kun meillä demokratioissa on sellainen tapa, että eläville ei patsaita pahemmin pystytellä, niin nyt on sitten senkin aika. Ja varmaan Helsingin Katajanokalla sijaitseva Martti Ahtisaaren aukio saa aikanaan sitten ehkä muuallakin Suomessa katujen nimissä ja niin edelleen myöskin jonkinlaista muistoa aikaiseksi. Ahtisaaren perinnöllä ja kyvyillä rauhantekijänä voisi tietysti ja olisikin käyttöä näinäkin päivinä, kun katsoo minkälaisessa tilassa maailma on, eikä vähiten Ukrainassa, vaan nyt myös Lähi-idässä taas kerran kuohuu. Aina välillä kyynisempi mieli ajattelee, että pitäisikö Lähi-itä jättää vaikka 30 vuodeksi rauhaa ja käydä sitten 30 vuoden päästä katsomassa, että onko siellä kiveä kivenkään päällä. No nyt joku sanoo, että eihän näin voi tehdä, mutta näinhän me olemme tehneet esimerkiksi Syyrian kanssa. Ruotsi ja Viro löysivät myöskin, tai Ruotsi löysi ongelmia myöskin Ruotsin ja Viron välisestä tietoliikennekaapelista. Ja jos tuossa nyt jotakin uutta ja eriskummallista tässä asiassa hakee, niin jos kerran kaapelit ovat vaurioituneet suurin piirtein samoihin aikoihin, niin se vanha totuus, että kiusalliset tiedot tulevat meille Ruotsin kautta, ei näyttäisi enää pitävän paikkansa, kun Ruotsi heräsi nyt tähän kaapelivikaan tai sen kaapelin vahingoittamiseen vasta vähän niin kuin jälkijunassa. Sen sijaan keskusrikospoliisi on täällä Suomessa ollut välillä yllättävänkin avoimesti ja avoimena kertonut siitä, että minkä nimisiä laivoja ja niiden liikkeitä se oikein tarkkailee tässä Suomenlahdella, että eiköhän tämäkin joskus tässä selviä. Ainakin toivotaan näin. Täällä kotimaassa politiikan viikko päättyi hallituksen luottamusäänestykseen tuolla eduskunnassa sote-asioita koskevan välikysymyskeskustelun päätteeksi. Ja tällä kertaa ei ollut epäilystäkään siitä, etteikö hallitus tämän äänestyksen voittaisi. Ja hallitus tämän sote-keskustelun myötä on tietysti tässä syksyn mittaan voittanut myös toisen asian, kun vielä kesällä oli epäselvyyttä siitä, että kaatuuko hallitus jopa sisäisiin erimielisyyksiinsä, niin nyt kun politiikan keskusteluun ovat putkahtaneet kovin arkiset ja tutut asiat, kuten vaikkapa sote-palvelut, rahojen riittävyys ja herrojen palkat ja niin edelleen, niin samalla se on merkinnyt myös sitä, että kun politiikka palaa arkisiin uomiinsa, niin tämmöinen välikysymyskeskustelu myös tiivistää hallituksen rintamaa. Ja siinä mielessä nyt näyttäisi siltä, että hetki kuljetaan Suomen politiikassa ihan tavanomaisia latuja, elleivät sitten presidentinvaalit tule ja sekoita taas kerran kohta koko pakkaa. Jalkapallon EM-karsinnoissa luin oikein lehdestä, että Suomi hävisi piskuiselle Kazakstanille ja meille maatiedonharrastajille tämä oli uusi tieto, sillä tunnetusti Kazakstan on maailman suurin sisämaavaltio ja piskuisessa maassa on asukkaitakin 4 kertaa enemmän kuin Suomessa, että olisikohan se nyt vihdosta viimein aika päästää irti siitä Rinteen hallituksen sloganista Suomi kokoaan suurempi maailmalla.